Heipä hei, keskiviikko iltapäivä. Hirveä hässäkkä ollut. Minä kun luulin, että minä olen vähän hiihtolomalla tällä viikolla, niin se on kyllä just ihan tasan kaikkea muuta ollut. Ihan hirveä päivä oli tänäänkin. Huomenna ehkä olisin hiihtolomalla ja ehkä jopa lähden hiihtämään, mutta on niin kylmä ilmo luvannut, että en kyllä ole ihan varma. Silmällä sitten on ihan paskassa. Tuo muuten on muualla, lauantaina muualasin tuo. Tonni tuli hintoa tälle hommalle. Että en tiedä paljonko Timko on maksanut, mutta kyllähän se nyt tuli hintoihinsa niin. Ja tämä, niin, tämä ilmastin, nurmikon ilmastin juttu on nyt korjattu. Hirveeni pulakereita meni tuonne kampiakseliin. Niin. Tässä on tämmönen kone. Tuolla on tuommoinen hytkyttäjäakseli. Erikoinen rakenne. Tämä on tosi hyvin kestänyt. Tämä on vanha kone. Täällä on ajettu hirveästi golfkenttejä. Jännä, kun tämä on tämä kampiakseli tämmönen pätkistä tehty. Kaikki pätkät on samanlaisia. Aina niin kuin 90 astetta heittää tuo asento tuossa ja 30 millin tappi, jossa on moottoripiässä tuolle, sillä liittyy toisiinsa ja se ei ole edes tiukka. Voisi luulla, että se olisi joku hirveä lämpösovite, että kun veto, keskeltä tullaan veto, lähtöä kahteen suuntaan, niin voisi luulla, että tuo ei kestä, mutta hyvin on kestänyt. Erittäin hyvin. Tuossa on yksi, tähän menen melkein kaikki uudet laakerit, mutta tuossa on yksi, oli ehkä tuo. Niin paskana, että sieltä on hävinnyt niin kuin kuulat ja kaksi laakeria on vierekkäin reunoissa ja sitten on semmoinen holokki tietysti välissä, että sen pystyy puristamaan tiukkaan. Ja se holokikki on hävinnyt, sitten ei ollut jälkeenkään siellä. Ja pesä oli pilalla ja akseli oli pilalla. Niin ihme, että kun just se luulisi, että olennaista on se, että se veetään nippuun tämä, että se sitten pysyy. Niin silti oli ehjät nämä, niin kuin nämä korvakot ja tappikin tältä kohtaa, eli tuolla, niin vaikka se ei ollut niin kuin tiukalla. No, ei mitään, minä täytin hitsailin ja sorvailin ja vaihtelin sitten uusia laakereita. Muita ei tarvinnut hitsailla sen kummemmin. Sitten mä näihin, mitkä on tuolla varret tuonemman uusia laakereita ja siellä oli yksi kanssa samalla lailla mennyt pilalle, että oli vähän liian kaava ollut, mutta siellä minä löysin isomman laakerin sille, että sorvasin isommaksi sen pesän. 3.5 oli se, niin 4.2 sorvasin sen. Niin sain sitten käymään uudelleen sinne. Muuten sama tarina oli. Joo, no se siitä. Tämä ei ole olennaista tämä. Mutta tämmöisiä kuulumisia ja hakeen lämmityskauppaa on tullut tehtyä tässä ja naapurin pannuhuoneella olin aamupäivän tänään. Oikeastaan puoli päivää siellä. Semmoinen yllätys. Ihan uusia vikoja aina löytyy. Niin tuhkaruuvi, kun on ulkona eteläpuolella auringonpaisteessa tämän keväällä, niin mennään jo jiehe jummiin. Kun joten niissä niinku on päivällä sekä kuumana musta putki ja yöllä on pakkasta. Minä en tiedä, mistä se sinne kosteutta ottaa. Niin milloin mikäkin ruuvi on jumissa. Ja sitten boksan nolaakri siellä jossain. Ketju poikki ja tälleen. Tosin siellä on nyt semmoinen erikoisuus löyty, että kun on niin kattila alta lähteviä ruuvia, mihinkä tullaan sitten sellainen kokoja ruuvi taakse siinä ulkona, niin ainakin se yksi niistä ruuvista on liian lyhyt. Siinä on 3 tuumaa tyhjää ennen kuin se niin kuin 3 tuumaa pitempi pystyisi olemaan se ruuvi. Niin siihenhän se tekee tulupan kun huonossa olosuhteessa tietysti. Mutta ilmeisesti villotto pitäisi tuommoiset ruuvit, niin, koska ei ole muuta kuin keväällä näitä ongelmia. Joo. Mulla oli mielessä on kysyttykin tuosta poranterän teroittamisesta niin neuvoja tai videoa, mutta siitä nyt on vähän lisättävää mulla. No on vähän, mutta
Siitä on hyviä videoita YouTubessa paljon niistä terottamisista. Mutta yksi asia on unohtunut sanomatta kaikilla, minun mielestä, joka on hirveän tärkeä asia. Minäpäs rupean näyttämään sitä nyt. Niin. Tässäkin on näköjään terotettu, minun terottama. Tarkentaako tämän kamera? Missä se? Tuolla on kamera. Niin, mutta olennaista on minusta se, että terottimo on millä tahansa. Niin, että se, että tämä kärki pysyy keskellä. Ja sitä kun näin pyörittelyä ja kahtoa, niin kyllä siinä harjaantunut silmä erottaa aika pienen, alle 10 milli heito huomaa ihan selvästi. Että hyvin helposti jääpi minusta tämä kuluma ei ole, niin kuin, ei sekään ole niin kiveen kirjoitettu, että onko se just oikein. Se kyllä toimii, kun se on suurin piirtein. Mutta tuo, että on keskellä, että se, jos se ei ole keskellä, niin ei oikeastaan lähde laastu kuin yhdellä puolella sitten. Tai sitten se tekee, sorvissa se huomaa parhaiten kuin sorvissa porroa kärkipylykässä, niin yhtä lastua lähtee vaan, jos on terotettu toislaitaisesti. Sitten on tämä mutteritesti, tämä näin, tällä tämän kuluman näkönä. Tämmöinen se pitäisi olla. Itse asiassa tässä on ehkä vähän loivempi. No minä jo katsoin kyllä silmällä äsken, että on vähän loivempi. Niin. Mut joskus minä olen porannut johon niin kovaan, yrittänyt porata ja ei ole uponut, niin minä olen eri kulumia kokeillut just tässä suunnassa. Ja minä muistelen, että tämmöinen tylypempi sitten onnistui paremmin. Mutta sitten se, minäpäs hain kynää, siis mieluumminkin tussi. Yksi vanha sijainto oli yhden naapurikylän miehen sijainto se, että tämä kärki, kun se on terotettu, niin tuohon piirre. Se pitää olla niinku tämmönen. Äkkinäiseltä jostain syystä tullaan helposti tämmönen siitä. Silloin se on mennyt vituiksi, kun se on tämmöinen. Tämä nyt näyttää, että se on niinku melko lailla tuomona jopa. Se riippuu aika paljon tuosta kevennyksestä, mikä on tehtaalla tehty. Minä nyt puhun niistä pelkästään, että kun terotetaan, ei tehdä uusiksi tätä kärkeä. Eikä näihin pieniä teriä, niin ei niitä kannata välttämättä uusiksi tehdäkään. Että. Mutta sitten yksi tärkeä juttu, että mitä pienempi terä, niin sitä tarkempi se on sille, että millä terotetaan. Että nyt joku karkea uranen mirkelin laikka, niin ei ole hyvä. Mutta minä ainakin mirkelissä tykkään sille kyleessä terottaa poranteria. Joten niissä näkyykin paremmin. Mutta ihan paras minusta pienissä terissä niin on rällekki ja katkaisulaikan kylykin, ei hiomalaika. Tällähän ei saisi hiioa, mutta ei tätä paljon tarvitse ryykätä. Ja nyt viime aikana huomasin, että tämä tämmöinen vurtin, tätä tyyppiä on muunkin merkkisiä laikkoja. Tämä on tämmöinen niin kuin ohuelle pellille, tämä on millinen vaan. Tällä on jostain syystä vielä parempi jälki tullut. Että onnistuu jopa noita pinnotettuja teriä terottamaan tällä tosi hyvästi. Mutta kyllä tuollakin onnistuu. Ja akku, kun tämä jaksaa kerrankin tämä Makita, niin tätä hommaa. Niin. Tässä on sitten hyvä, kun joten niitä tästä näkyy, niin kun nyt pitää tämä, nyt oletettu, että tämä on entisessä, tämä entinen muoto on kuitenkin itse olemassa ja oikeanlainen muoto, niin kopioidaan sitä, niin tästä niin joten niin näkyy. Voi tätä koneetta käännellä minne huvittaa, mutta ei tarvitse miettiä sitä kulumaa, kun se näkyy tuosta. Ja näkyy tästä näinkin. Näin. Mutta sitten se ottavuus, sekin niin hyvin, että nythän se jos olisi niin kuin nää terottaisin tästä, niin sehän olisi niinku nolla, eli se ei ottaisi. Niin se tarvitsee, kun sen pikkusen olla tuonne päin, niin siitä tullaan jo ottava. Ja se minä aina kokeilen, kun ei aina niäkkään hyvin, niin sen tuntuu sormen jo näin, että milloin se niinku olisi niinku ottava. Ainakin tylsä terä kun on, niin ei pelota pyöritellä tässä. Mutta semmoinen, jos tässä on niinku, ensinnäkin tässä on se tämä kuluma. Ja tämä näinpä on tuossa nolla, niin se niin 10 astetta tuonne päin. Vähän ehkä ylikin. 10 astetta riittää. Niin siitä aloittaa ja pikkuset pyöräyttää noin.
Joten niin on tosi helppo. Ja vaikka se olisi niin kuin paljonkin kulunut tai niin kuin vaikka olisi pikkusen nurkkalohennut tuosta, niin ottaa samalla lailla samanlaisia pätkiä kummaltakin puolelta ja kahtoo, että joko se ruppeisi riittämään. Ja sitten välillä tietysti koko ajan kytätä sitä, että onko se keskellä tuo. Tämäkään minusta ei ole ihan niin kuin tuo puoli olisi lyhyempi. Mutta tämä on tämä akkurälläkkä hyvä. Näin. Noin. Tuo on lyhyempi. Nyt se on toinen tuo lyhyempi. Noin vähällä lähtee. Nyt on hyvä. Entäs tuo? Nyt on miettimällä. Tuosta elää. No. Tätähän voit ihan loputtomiin hangata, mutta minä oikeastaan ainoana katson tätä vaan, että on keskellä tuo. Se on nyt hyvä. Joten niin tuntuu, että tällä, vaikka tämä on niin silleen tuntunen, tämä laikka, niin silti tästä tulloo karkea ja tämä näyttääkin karkealta. Mutta tällä laikalla, vaikka tämä on karkeamman tuntunen, niin silti tulloo silleenpi tuosta terästä. Tämä on kyllä jo vähän liian pikkuna. Kyllä se tuntuu heti kädessäkin, että ottaa nätimmin. Kyllä, tulloo silleenpi liukkaampi. Joo, oikein hyvä. Onko kesken? Tuo puoli on lyhyempi. Otan siitä vähän. Nyt on kesken. Tälleen minä näitä terotan. Tätä minä en käytä ikinä tätä mutteria, mutta näytän teille muille. Kyllä se on kohdalla. Aika tarkasti. Mutta ei minusta se ei ole, jos tämä nyt heittää niinku asteen puoleen tai toisen, niin ei ole mitään merkitystä. Mm. Tuossa on nyt tuo kärki semmonen pikkuset tämmönen. Joo. Ihan yllätyin tässä eilen itse asiassa, niin tämmönen niin sanottu tin pinnoitettu tämmönen oli 5 millin terä. Ja kun se ei edes näyttänyt huonolta, mutta minä poraisin niin kuin 10.9 pulttiin, katkenneeseen pulttiin, niin ei oikein uponnut ja minun mielestä olisi pitänyt upota. Ja minä tällä laikalla nimenomaan terotin sitä tälleen, pyyhkäsin vaan vähäisen, niin se rupesi ihan hurjana uppoamaan. Että tällä on merkitystä, että millä sitä hiioo. Että Minun mirkelistä ei ainakaan niin suoraa kohtaa edes löydy, että näin pientä terreä pystyisi terottamaan. Ja jos olisi se kone, millä oikaisisi laikko, niin en minä nuukana poikana raskit sitä oikaista, kun sehän kulluu. Tässä on tämmöinen. Tämä on Dormerin tuo 12 millinen, tämä on vain 13 millinen. Tätäkin on näköjään pyyhkyssyt pikkusen. Mutta ei ole ihan vimpan pieni tämäkään. Tämmönen on jo helppo terottu, kun on vähän isompi, niin näkyy paremmin. Joskus muuten, kun on niin kuin tämmönen terä katkennut lohena, minä olen leikannut sen kylmästi poikki. Sitten kulumoa pitänyt hakea siitä, minä panin akkuporakoneeseen, muistan entisessä pojassa. Porakoneeseen ja sitten mirkelissäni ajoin tälleen niin kuin sorvoamalla, että pyöritin sitä
niin kuin pyöritin ja Mirkelin laikkoa vasten niin kuin ajoin tämän kuluman. Sehän oli kuin kynän kärki, mutta tähän samaan kulumaan. Ja sitten varsinaisesti terotin. Silleen saa aika helposti semmoisen symmetrisen siitä. Ja oikein isoja teriä niin on silleen tehnyt, kun on ensin katkassut, niin sitten on ajanut tämän kuluman niin kuin ihan palaa pois tästä näin katkaisulaikalla. Nätisti, että ei kuumu liikoo ja sitten terottamaan. Tuota kevennystäkin voi sitten tehdä, jos haluaa. Ja kannattaa sitä tehdä. Se on ihan asia erikseen tuo kevennyshomma. Pitää olla aika hyvä näkö, jos me ei noin tehdä sitä. Aika kovaa on tämä. Ei nimittäin. Aika vähän on ottava. Saisi nimittäin enemmän lähteä tuosta niinku hinoommaksi, eli tuonne päälle. Pannaanhan nyt vielä kuitenkin kaikki sen, että olisit nyt näyttänyt, että uppoako sen. Kokeillaan tätä. Tämä on kun en muista. Ei ole mikään pinnotettu terä, mutta no, enpä sano, kun en muista. Kokeillaan tähän pöytään. Tämä ei ole kovua tämä pöytä. Puku tuohon. Hyvin uppo. Huhhuh. Ei tehdä enempää rehkiä. Entäs tuo? Tämä oli 8. Tämä on ehkä niitä... Purtin niitä yksittäisesti ostettu. Minä en ikinä osta mitään sarjoa. Minä olen joten niin kai kerran ainakin huomannut, että jäänyt tavaksi, niin minä ostan yksittäin niin kuin niitä kokoja, mitä tarvitsen. Mutta tuntuu, että ne huonommat terät on niissä sarjoissa aina. Painapa nyt ykköselle tämä. Että ei. Tuostahan se uppo ihan niin kuin... Kummasti juputtaa. Tämähän on viera tämä terä. Uppuuko se tuo? Tämä on irti kyllä. Tässä on näköjään tämä minun hiomat tämmöset. Kun joskus tien tuohon semmoset viisteet, että ei pyöris. Uppu se ihan hyvästi. Se teroitus onnistuu. Huiku on kuuma. No entäs tämä? No tätä nyt voi tuohon kokeilla sitten. Niin, että joku sanoo, että tämä... Vitsi, kun tämä lyö sutii. Että pitäisi yksi pykälä tuonne A-kipään ottaa, niin sitten on kiinni. Kaipa se on niin sitten. Oho, ei ollut kiinni. Tässä istukassa, jotta... Nyt se muuten otti. Hämminkin. Ei vieläkään. Onko liian ottava terää, kun ei jaksa pyörittää? Entä nyt? Siihen se otti pohjaa. Ei onnistu. Kyllä lohki. Tää tuo siistiä. Ei, pie istukka perkele näissä. Liikaa voimaa. Mutta on se ottava, kyllähän tuon näki. Huono testi, oli tässä pylväsporakonnissa kokkeja, mutta ei tässä tätä jakso. No kyllä minä kehtoon. Otetaanpas nämä tästä. Minä on Mitäpäs mulla olisi muuta kuin aikko näin iltasella? Kello on 5. Tuohon.
panin tuota tuon poraistukan. Pannaan tuota, tuo nyt tuo kutonen uppoo joka tapauksessa, mutta pannaanpas tämä 8 tähän. Nää on ruvena kiinalaista istukkoa vähän tuota murjasemaan aina tuolla, niin pyssyy. Mitenpäs nyt ottaa siihen, mitä minä porroisin? Tämmönen 20 mm levy. 355. Tavallista levyä. Kierrokset. Olisiko se hyvä? Tuo minä olen. Hetkinen vain. Niin monesti kun jotta tämmöistä ruosteöljyn tapasta tulloa käytettyä leikkuun esteenä, niin tässä kun lukkuu, että tämä on pikaa jäädyttävä, tämä oikeasti muodostaa kylmen, kun tällä suhuttaa. Niin tämä jos ei tepsi, niin mikä sitten tepsii poranjäytyksessä, kun mä kyllä haisoo vähän kitkerälle. Kokeillaanpas nyt tuohon, tarviiko sitä nyt jäähyttää? Aika hyvin kyllä muuten uppos, vaikka itse sanonkin. Kokeillaanpas vielä toisen kerran. Vois varaa panna kierrostakin sen verran hyvin nielöä. Että silloin kun se hyvin yleensäkin poraa kun ottaa, niin ei sitä hirveästi tarvii jäähyttää, kun se tavallaan niin kuin samalla lailla kuin sorvatessa. Niin se tuo. Se raata, mitä ei siinä nyt syyvä, niin se jäähyttää itse itseäs. Tai porroa. Ei vitsi, yllätyin kyllä itsekin. Jäähytetään nyt jälleen estäpäin, niin ei pala sormi. Nyt vaihdetaan vaihdetaan terve. Nyt pitää vähän nostaa. Pannaanpas nyt tämä. Mitäkä tämä on? Mä sanon sen olon, että tämä lieppuu. Voi helvetti. Niin se tekee. Antaa liepata. Ei auta itkumarkkinoilla. Noin. 2 kertaa kun sanoin, silloin pyssy. Ai niin, tämä pitäisi kyllä tuohon sammaan kokkella, että se sitten kokkellaan ilman esileikkiä. On kyllä vähän liikoo tuossa kierrosta. Snui. Nyt ei ole tarpeeksi. Kyllä, tereotettu terä, sanois joku. No pannaanpas nyt tuohon viereen ilman esileikkiä. Olisiko kierrokset hyvät? Minusta on vähän liian vähän. Nyt on vähän enemmän. Joo. Jäähytetään etukäteen. Nyt. Kyllä, uppoo. Hyvin savuu. Uudestaan, sanotaan leetapit. Nui. Kyllä minä nyt jollain tavalla terään sua nyt teräväksi. Ei voi muuta sanoa. Pehmeitähän tuo tietysti on. Joo, niin, että tuossakin on muuten 10 milliä tuommoinen dormerin terä, niin tuo nurkka on pikkusen vikkaatuna. Ja on se tylsynyt muutenkin, että vaikka se hyvältä näyttää, mutta tämmöistä ei tarvitse kuin pyyhkästä pikkusen. Mutta joku kysyy, että ootko näitä kakkelu, osta näitä, on mulla näitä. Kyllä nämä on ihan hyviä. Mutta ehkä näissä on se vaikeaa, kun näitä ei voi terottaa.
kyllä nämä niin keikkahommia on hyviä ja niin akkuporakonneilla. Tai yleensäkin käsiporakonneilla hyviä, kun. Uppo. Mutta eihän nyt paksua voi porata. Mutta. Mitä minä olin sanomassa? Niin, eli kaksi asiaa. Se, että se pysyy keskellä se teroitus. Että se on tämä, niin kuin tämäkin on tehtaan jäljiltä, niin on symmetrinen. Se on tärkeä juttu. Ja sitten se, että millä teroitetaan. Että ai, pienissä terissä varsin, niin semmoisella, että tullaan hyvää jälkeä. Kumma, kun tämä ei tiedä hyvää jälkeä, vaikka tämä tuntuu silleemmältä oikeasti kuin tuo. Niin, tämmönen video. Uudet silmälasit on muuten tulossa. Joku sanookin. Niistä linsseistä. Ois ne suonut. Mut yhtään enempää ei maksanut silleen, että kävin näön tarkastuksessa ja otin niinku tämänhetkisillä spekseillä sitten. Kaukonäkö ei ollut muuttunut miksikään, mutta lukunäkö oli ihan pikkusen huonontunut, että nyt tullaan niinku päivitetty versio. Mutta samanlaiset sangat ei tule samoihin sankoihin, koska ei nuo sangat on niin kallit. Ja sitten nämä jää nyt varalasiksi. Mutta voin kertoa, että ei tule edes maksanut niinku 50 tai 100 tai 150, maksa huomattavasti enemmän. Että on se kumma, kun silmälasi liikkeeseen männö, niin vaikka lukisi, että 10 lasit yhden hinnalla ja puoleen hintaan siitä huolimatta ja 100 saat kaikki, niin sitten kun on se homma tehty ja se maksuaika, niin se on niin kuin vähintään 800, mieluummin yli tonni. Mutta nyt kun minä, mulla oli alle vuoden ikäiset nämä lasit, tai noin vuoden ikäiset, mä sain oikeasti puoleen hintaan. Mutta niin, aina on se 2 lasit yhden hinnalla. Sitten kun sanoin, että jos mä otaisin yhden, niin enkä minä saa puoleen hintaan. No et sua. No nyt sain puoleen hintaan. Mutta jos olisin 2 ottanut, niin en olisi saanut. Semmosta. Ei mitään. Hyvää loppuviikkoa. Heippa.